Niko Hakanen, olen basisti. Alun perin päädyin tekemään teknopuolen koulutusta, musiikkiteknologin hommaa, ja päädyin sitten sen tutkinnon jälkeen vielä jatkamaan tämän muusikon koulutuksen puolella. Ja mä oon Riikka Kettunen ja mä opiskelen täällä muusikoksi 3. vuotta ja pääinstrumenttina on kitara. Musiikinopiskelu Lappiassa on ollut tosi monipuolista ja mielenkiintoista ja meidän perusarkipäivä koostuu siitä, että meillä on bänditreenejä yleensä aamupäivästä ja sitten iltapäivästä on musiikin historiaa tai musiikin teoriaa ja muita aineita. Lähes tulkoon kaikki illat treenaamme sitten itsenäisesti joko koululla tai omien yhtyeidemme kanssa. Että aika paljon tulee kyllä omaehtoista treenaamista ja pitää kyllä olla tosi oma-aloitteinen ja aktiivinen niin kuin sen suhteen, että treenaa itsekseen paljon. Parasta on ollut ehdottomasti esiintyminen ja se, että pääsee soittamaan hyvien tyyppien kanssa hyviä biisejä. Ja totta kai se, että täällä on tutustunut paljon semmoisiin oman henkisiin ihmisiin, joiden kanssa sitten vapaa-aikanakin viettää aikaa. Ja jotenkin se semmoinen ehkä yhteisöllisyys on täällä tosi korostunut ja mun mielestä jotenkin tukee sitä opiskelua ja pitää sen mielenkiintoisen. Vaikka sanoinkin, että parasta on ollut se, että on päässyt ihmisten kanssa soittamaan, mutta se on samalla myös haastavinta, koska on niin erilaisia persoonia. Musiikkiala vaatii kyllä ehdottomasti sitä, että täytyy olla itse tosi oma-aloitteinen ja aktiivinen. Ja jotenkin, että on niin kuin valmis myöskin tekemään niiden asioiden eteen tosi paljon töitä. Ja tarvii olla intohimoa tähän tekemiseen ammattiin, että ei tätä niin kuin, en näe kyllä mitään syytä, miksi tätä muuten tekisi. Mun käsitys siitä, miten Lappiassa ja musiikkialalla yleensä pääsee onnistumaan, on käytännössä vain sitä, että jaksaa tehdä, jaksaa painaa sitä duunia, jaksaa reenata, jaksaa pysyä omistautuneena sille alalle, omalle instrumentille ja sille, että pystyy toimimaan monenlaisen ihmisen kanssa. Mun tulevaisuuden suunnitelmat musiikkialalla on semmoset, että mä aion hakea ehkä opiskelemaan niin kuin jatko-opintoihin musiikkipedagogiksi, mutta sitten oon myös miettinyt, että jatkaisin täällä Lappiassa musiikkiteknologiksi. Musiikin opiskelu vaan kestää koko elämän ajan. Niin kuin sanoin, että tää on semmoinen sydämen asia, niin tässä ei koskaan tule olemaan valmis. Itse on semmoinen tyyppi, että aina oon ensimmäisenä niin kuin menossa ja tekemässä ja sitten vasta ehkä miettimässä, että mitä tässä nyt kannattaisi tehdä. Lappiassa on ollut niin sen verran hyvä fiilis tehdä. Täällä on ihmiset ollut aivan mahtavia ja koko työilmapiiri on ollut semmoinen, että täällä oikeasti rohkaistaan siihen, että jos jaksat nähdä vaivaa, niin kyllä onnistut. Ja täällä verkostoituu sen verran hyvin, että on ollut tosi mielekästä tehdä paljon työtä. Mun mielestä tänne kannattaa ehdottomasti tulla opiskelemaan, koska täällä on tosi rentoa ja ollut tosi joustavaa tää opiskelu. Täällä pääsee tutustumaan hyvin tyyppeihin, minkä kanssa on tosi kiva tehdä töitä yhdessä ja opiskella.